3. Numero 3. 3 junan vaunua. 1, 2, 3. 3. Kello on 3. Juna saapuu asemalle. 3 junan matkustajaa. 1, 2, 3. Nyt juna lähtee asemalta. Juna on saapunut. 1, 2, 3 matkustajaa. 3 venettä. 3. Kolme puuta. 1, 2, 3. Kuinka monta palikkaa näin? 3. Kyllä, 3. Kuinka monta vaunua näin? Kyllä, 3. Ja kuinka monta ihmistä täällä on? Kyllä, 3. Ensi kerralla opettelemme numeron 4.